Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Lukko, loppulukemat 1-6 ja lähdetään liikkeelle Lukon päävalmentaja Risto Duffan kommenteista ottelusta. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä on niinku energiasta kysymys. Meillä oli tänään selvästi niinku hyvä energinen päivä ja sitten sitä kautta pystyttiin yllättävänkin tehokkaasti ensimmäisessä erässä viimeistelee ja sen jälkeen jaksettiin pitää sillä tavalla pelipaketissa, että se ei hajonnut. Oli silloin kun oli puolustuksen aika, niin tehtiin sitä ja sitten kun oli hyökkäyksen aika, niin tehtiin myös sitä erittäin hyvin. Se oli niin kuin meidän päivä. Kiitos. Kiitoksia. Sitten kotijoukkueen JYP ja Marko Virtanen. Joo, se oli karmaseva se alku, ensimmäinen erä. Niin kuin Risto sanoi, niin tuntuu, että joka kerta kun tehtiin virhe, niin aina soi omia virheitä. Ei, noin paljon ei voi auttaa. Siinä tuli vähän pelaajat törmäiliä ja kiekon menetystä sun muuta. Että toiseen erään yritettiin parsia niin paljon kuin pystytään. Saatiin vielä jonkunlainen taistelu siihen aikaan. Kaksi hyökkääjää putosi toiseen erään. Ei saatu sitä onnistumista siihen. Ja sitten olikin kosmetiikkaa tuo viimeinen. Ensin ollut enää pelistä tietoakaan. Tänään meillä ei onnistunut yksinkertaisesti mikään. Tämä oli, jos tänään oli Lukon päivä, niin ei ollut meidän päivä. Kiitos. Ja sitten kysymyksiä valmentajille. Kysytään ensin Ristolta. Varsin vakuuttava se avauserä. Mitä painotit siinä 3-0 johdossa, kun joukkue toiseen erään lähti, niin siinä erätaululla? Kyllä meidän pitää jaksaa tuota puolustaa vaan silloin kun sen aika on, että jos puolustaa hyvin, niin sitten päästään, peli antaa sen paikata hyökätä. Sitten Veltsukta, Kenkä puhui tuskaisesta ilmapiiristä. Onko se ilmapiiri tuolla joukkueessa tällä hetkellä minkälainen? Hyvä. Selvä. Sitten olympiataukossa tulee varmasti kovaan, tai siis hyvään saumaan. Mitkä asiat korostuvat tuon tauon aikana? No kyllä me levätään ihan ensimmäisenä, että sitten harjoitellaan ja vähän katsotaan asioita, mitä oikeastaan viimeinen kunnon harjoittelujakso tulee nyt sitten tässä ennen tätä loppukautta, että parannetaan niitä asioita, mitä on parannettava ja parannettavissa ja huilataan siinä se mentaa, kun menee. Sitten vielä kolmas kysymys. Tuomas Tarkkia tuskin voi näistä lukemista syyttää, mutta olisiko voinut harkita sitä, että Sami Rajali meille vähän minuutteja ja sitä kautta vielä joukkoille vähän herätystä? No ei kyllä. Se, mitä yhdessä käytiin keskustelua, niin katsottiin, että tällä kertaa mennään näin. Sitten muita kysymyksiä valmentajille, niitä kun ei näytä olevan, niin toivotetaan Lukolle hyvää kotimatkaa Raumalle. Tilaisuus jatkuu hetken kuluttua kahden jyppelään kanssa paikan päällä Markus Nenonen ja Mikko Salamia. No niin, ja jatketaan tätä lehdistötilaisuutta kahden jyppelään. Hyvä, että pystytään nauraamaan kuitenkin tämmöisenkin tilanteen jälkeen, mutta Markus Nenonen, tänään ei mennyt putkeen. Nyt vakavuudetaan. No ei. Ei mennyt joo putkeen, että mä en nyt oikein osaa sitä sen paremmin ehkä purkaa, mutta eipä se putkeen mene kuin 6-7. Niin, startti oli aika karmaseva tänään, kun ajatellaan sitä ensimmäinen hyökkäys. Siinä oli melkein Vaalahdella mahdollisuus heittää jo se 1-0 ja 3-0 toi erä Lukolle. Niin oliko ajatukset tänään jossain muualla kuin valmistautuminen oli? Vai oliko valmistautumisessa jotain sellaista, mikä nyt ei mennyt putkeen? No, en osaa sitä kaikkien puolesta sanoa, mutta kyllähän se vähän sellaista viestiä kuin tuommoiset lukemat ja heti alusta alkaa peli tolleet, että ei siellä ollut kaikki kohdalla. No, tässä nyt on ollut aika vaikea viikko sinänsä takana pelillisesti. Tauko tulee varmasti hyvään paikkaan. Miten ajattelit, että tämä homma nollataan? No,
se nollataan. Kaikilla on siihen omat tapansa ja nyt on tässä hyvät pari päivää huilia ja sitten päästään taas reinaan tiukasti muutama päivä ja sitten taas jatketaan. Kiitoksia. Ja sitten siirrytään Mikko Salmioon. Mikko kuitenkin tänään siellä, vaikka tilanne oli 0-6 taululla, niin jätkä jakso tehdä töitä ja taistelitte. Tuossa joku oli laskenut kyllä, että oliko kolmannessa erässä 5 vai 6 kiekon blokkausta. Joten siellä ei ainakaan niin sanotusti selkä noussut pystyyn, vaikka tuo tilanne oli toi. Sun kommentit, minkälainen peli tänään muuten oli? No, huono peli oli kyllä tietysti. Että tuloskin sen kertoo. 6-1. Ei tässä nyt auta kyllä selittelyt, että oltiin kyllä niin huonoja, että ehkä hävettääkin jopa. Jyppi ei sitten tapoihin kuulu, ettei koskaan luovuteta, niin silloin taistellaan siihen viimeiseen summeriin asti. Ja tällaista valitettavasti oli tänään. Minkälainen ilmapiiri tälle tunnelma tällä hetkellä on kopissa jätkillä ja varmaan hirvittävän positiivinen ja iloinen fiilis sulle taulun ja tämän esityksen jälkeen? No ei kyllä. Ei ollut hirveän iloinen ilmapiiri. Siinä nyt on itsestään selvyistä asioista, pitää keskustella ja tuoda niitä asioita siihen esille ja jokainen kertoo mielipiteitä ja uskaltaa sanoa myös sitten toisille näistä asioista, että kyllä meillä isot keskustelut ja aiheet on sitten tässä ensi viikolla, kun aloitetaan palaveraa näistä asioista. No osaatko Mikko sanoa, että mikä tänään meni vipuun tuossa, että ja eilenkinhan meillä oli hienot 2 erää Lahdessa, mutta sitten 3. erä oli semmoinen, missä notkatettiin, niin löytyykö sieltä jotain semmoista yhdistävää tekijää vai onko sitä vaikea lähteä analysoimaan tässä vaiheessa? No kyllä sitä on aika vaikea analysoida, että oikeastaan se Euroopan troppin jälkeen on vähän ollut semmoista suvantoa, että ei ole saatu ja on saatu ja sitten on taas ollut ihan hukassa ja sitten osaa sanoa, että niin kuin mä sanoin, että ei tässä nyt ole selitykset, mutta jokainen menee itteensä ja lataailee vähän akkuja tässä pari päivää ja sitten jatketaan. Osin kautta jatketaan sitten seuraavalla kerralla, kun täällä palataan. Nyt jäädään olympiatauolle. Homma jatkuu Jokereita vastaan 27. päivä ja silloin taas kiekkoa luvassa Sydänkehältä.